No niin. Tämä kaiku mulla täällä. Jättömaalla kaikuu, ei kaiku enää. Telttakylä on koolla. Kello on vähän yli 12. Viides Jättömaan festivaali alkaa tässä juuri tällä hetkellä. Tai voisi sanoa, että alkaa juuri tämän puheen jälkeen, jos tämä on puhe. Tämä on tämmöistä yleistä höpinää tästä festivaalista. Että meillä on täällä eri puolella monenmoista lavaa ja monenmoista tapahtumaa. On musiikkia, on äänitaidetta, on kuvataidetta, on taidetta, on teatteria, on kaikkea poikkitaiteellista ja monipuolista ja monitaiteellista ja pääsymaksutonta ja ikärajatonta melkein kaikki. Ja lapsellista. Lapsellista. Me olemme kaikki lapsia. Tervetuloa festivaaleille. Käyttäytykää lapsellisesti. Niin kuin aikuiset. Kyllä. Tässä lavalla aloittaa aivan tuota pikaa Lohtutorttu. Kello 12.30 soittaa Flower Power lavalla tuolla tykkihallien luona. Gretel. Ja sitten kello 14.30 aloittaa Kuupola ja Paltamon Pelmannit kuormalavalla lumenkaatopaikalla. Kello 14 Olkihevonen suorittaa pienen ekskursion tuonne teatterikentälle. Kello 12 aloittaa Kuunnelmatalolla Ylen dokumenttiryhmä esittämään arkistojen aarteita ja muuta. Kaikesta näistä te löydätte tietoa tuosta infopylvästä, joka on tuossa keskellä aluetta. Infopiste on sijaitsee tuolla alueen etuosassa. Sieltä voi pyytää käsiohjelmia, katsoa karttaa, tutkia lukujärjestystä, ostaa pinssejä, paitoja, kasseja. Tukekaa tätä tapahtumaa. Missä saa pinsse? Tuolta infopisteestä. Missä se on? Infopiste on tuolla alueen. Menepä heti ostamaan. Osta kassi saman tien. Ei viis. Kassi kanssa. Mikä kassi? Kyllä on muovikassi. Just. Alueella ei valitettavasti saa nauttia alkoholijuomia. Tämä on viranomaisten määräys. Tää on Suomi. Alueella on tupakkapaikat merkattu. Tuossa on yksi tupakkapaikka tuolla. Flower Power -lavan luona on yksi tupakkapaikka. Tää on Suomi, joo. Okei, sori. Mitäs tässä nyt voisi sanoa jotain semmoista henkevää ja mukavaa? Nautiskelkaa, ottakaa tämä kaikki haltuun itseenne. Ottakaa tila haltuun, ottakaa tämä metsä ja pusikko ja ympäröivät alueet haltuun. Ja pitäkää toisistanne huolta. Niin, ja ruokaa saa Mättömaalta. Sieltä saa ruokaa, kahvia, muuta. Sekin on varmaan avattu parhaillaan. Avataan. Eli eipäs tässä sen kummempaa kuin julistan täten Jättömaa 2014 -festivaalin virallisesti avatuksi. Ja seuraavana tässä lavalla tulee Lohtutorttu.
Tää keikko, mä en päätä.